What's up? Tässä Adoc Designs, a.k.a. Suomella, a.k.a. OG420 Pure. Eli mä ajattelin, mä teen tällaisen nopea video, kerrankin updateaa niinku back since, mitä tässä mahtaa olla 12-15 vuotta, kun mä tein eka logi. Ja se on tästä accountista vielä se sama logi, mutta tää on nyt OSR 2017 tai 27 vuoden OSR nyt. Ja mä ajattelin paljastaa vähän mun akkonttia tässä teille, kun mä oon kehitellyt tätä ajankuluakseni. Meillä on 60 ättäkki, koska tää on Pure. Smite Pure. Mä en oo kertonut tästä kellekään vielä, mä oon striimannut ja ihmiset tietää striimien kautta, että tää on semmonen Pure. 18 milliä STRXPtä ja tällaista 25 milliä ranges tällä hetkellä. Tää ei ole nyt ihan mikään noviisi akkontti enää, mutta ihan hyvä akkontti. Sitten on Mage 99. Sitä mä en nyt kauheasti käytä PK-misessa. Mä käytän Range Strenaa Setupia, Gmaul DDS ja kaikkien heittovälineitä ja kaikki tuon Rangel, mikä on ihan jees. Ja nyt on tommonen pikku projekti tässä. 2 päivää nyt grindannut. Eilen mä vedin 1,2 milliä ainakin XP ja tänään nyt mä vedän 1,4 milliä. Päästään tuosta Teethingistä eroon sit kokonaan ja tässä toivottu sitä pettiä aika paljon kyllä tähän akkontille. Ainakin tää Roky-petti, mutta saa olla ja nähdä, ehtiikö se tulla tuolla 165 KX-pal vielä meikään niinku agilitys. Mä sain just sen petin niinku 99 kans. Se tuli just niinku samaan aikaan, kun mä sain tasa 99 agility. Et siinäkin oli grindattavaa täällä akkontilla aika paljon. Se oli yksi isoimpia grindejä, mitä mulla on ollut täällä akkontilla kanssa. Muuten mä oon pelannut aika lepposasti tätä peliä ja ottanut vähän 99 sieltä täältä ja tällaista. Woodcuttingin mä oota hetki, mikäs Rangeguildi, missä Rangeguildi menee. Onks Rangeguildi tässä jossain? Jossain tässä kumminkin on Rangeguildi. Siellä mä otin sen sieltä takaa Woodcuttingin Magic Logeilla. Jostain 80-99. Ja Fishun mä otin 99 Rangeguildin vieressä oleva Fishing Guildis 99 Sharkale. Et siinäkin meni ihan mukava aika silleen niinku tosi hitaasti kehitetty tätä akkonttia. Ja Fletchingin tuli otettu vaan tosta ihan naurettavasti. En tiedä mitä miettinyt silloin kun mä otin tämän, mutta tuli otettu kumminkin se 99. Nämä on tämmöisiä peruskillejä, mitä mulla on jo 99 ennen sitä ollut jollain vanhalla akkontilla, mutta nyt on vedetty uudestaan nämä 99 tällä vanhemmalla akkontilla, mikä mulla on. Pitäisi käydä katsoa RS3, toi uusi veteraanikkeippi, onko se pystyisi jo mun selässä tuolla RS3 puolella, mutta ei ole vielä jaksanut lähteä sinne asti. Ja farmin kiitos. Opetellaan Hesbroler vai mikä olikin. Seedei, mulla on 30 kappaletta niitä. Opettelee sitä just tänään ekaa kertaa, mistä saa 16 expa per rundi. Mulla on 30 niitä nyt. Ja tälleen, että maksaa noin jotain 30 milliä menee ainakin tähän farminkiin. Että mä saan siitä vähän paremmat expat. Kallis touhu, mutta 30 milliä. Construction on ihan ok meno, siellä on puuli ja teleet ja kaikki, jos PK pääsee nopeammin mestoon ja tällä. Sitten on tästä 2 random skillia tuolla, missä ei ole mitään väliä RC, mitä ei jaksa varmaan koskaan päivittää, mutta sitten kun mä haluan tuon totaalin 2 tonnia, niin mä päivitän noin vähän korkeammalle ja sitten mä aloitan tuon Hunterin jossain kohtaa tässä, mä en tiedä missä kohtaa. Ja Sailingin sitten alkaa jossain kohtaa, mutta mä ajattelin, että mä otan täällä OG 420 Purella niinku 2000 totaaliin, niin sit tää on aika kova pure mun mielestä sen jälkeen. Ja Firemaking 91, sitä hakataan tuolla GL välillä, kun on tylsää eikä mitään tekemistä. Sitä hakataan siellä sit välillä ja afkaillaan välillä ja otetaan samalla XP välillä.
Toi on tää sivuprojekti, toi FireMakingkin tuossa. Otetaan hitaasti GL, eikä missään Wintertodissa kaikki muut. Mut joo, tässä on melkein Tiefing 99 kohta. Muutama tunti hakataan tässä. Ja katsotaan sen jälkeen, että mitä sitten. Saa nähdä. Herplore pitäisi ottaa kans 90, mutta siinä menee aikansa. Maksaa niin paljon. Mut joo, siinä on noin. Tässä on... En mä nyt viitti näyttää yhtä juttua. Mutta täällä on tämmöstä pikkusen noita eteenpäin, mitään ihmeempiä. UST ei tehty sen verran, tää on valmis OG Pure, 60 tättäkki, tää on valmis Pure, 83 kompatti. Firecape puuttuu vielä, ja Firecapein lisäksi mä tarviin sen joku Ancient Spellijutun, jos mä menen vielä pk-ottelemaan tonne Bounty Hunteriin. Mä vaan tiedän mitä mä vielä sen teen, mutta jotenkin mä sen hommaan. Mä oon nyt 4 päivää pelannut. 4 päivää pelannut vai 5 päivää, mutta tässä on nyt viikko pyörähtänyt, kun mä aloitin. Mä aloitin siis nollasta, tai 4 millistä mä aloitin, mulla on 4 milliä kädessä ja aloitin pelaamaan tuossa. Kaveri toi eilen mulla Skill Nexukseen 6 200, pari milliä siitä, kiitti sillekin. Randomista tutustuttiin ja alkoi tommosia heittelee mulle, en tiedä minkä takia. Mut joo, siitä pääsee Farming Guildiin, mikä auttaa mua paljon, se opettaa mua sitä vähän. Ja pankki nyt mikään häämönen on myyty loppuun ja tälleen, mutta mä oon nyt tässä viikon aikaa ref PK-ottanut, niin PK Dragonclavit itselleni niin siis 40 milliä ja sit mulla on nyt tässä niinku 66 milliä muuten vaan rahaa. Mä oon PK-ottanut noin 200 milliä nyt reveil yhteensä ja PK-ottanut muutenkin. Mulla on totta, se mittari näyttää, ne loot-kreitti näyttää 250 milliä tällä hetkellä, mutta mulla on noin, mulla on 81 milliä tämän mukaan, mutta mulla on täälläkin kiinni vähän. Tässä on 8 milliä plus 2 milliä, että tuossa on 10 milliä tuolla GS. Mulla on 91 milliä plus vielä G-maulit, mitä ei lasketa, niin mulla on about noin 100 milliä pankki. Ja farminkin syö multa tällä hetkellä 90, eikö 850 k per reissu, niin se syö aika nopeasti. Mut 100 milliä viikossa pk-ottelin tuossa Revelia. Se oli ihan hauska projekti. Tässä on kaikki mitä mä sieltä nappaan ja nyt on tyhjänä näki. Sitten on tämmönen perusosio, missä on vaan tämmöstä settiä. Se on 21 Big Sharkia ja 4 KPD Headia ja noit oli hauskaa, kun odotin pettiin, niin tuli vaan Big Sharkkeja. Sitten on asuvalintasysteemi, vähän Fashionscape joskus. Jotain krääsää, millä ei ole mitään väliä, en tiedä mitä tehdä. Jotain krääsää. Slayeria, siitä löytyy 5 toteemia, minkä pitää jossain kohtaa käydä tuhoamassa. En tiedä koska, siinä on tekemistä sitten. Sitten on range perus puremeno. Mulla on siellä Decorvetti armoria ja kirjaa ja sitten on tällaista pk-ottelu OG-purella. Ja sit mulla on 19 Angel Shardia, mä en oo ihan varma mitä mä teen vielä niillä. Sitten mulla on Beaveri, Hellcatti, Squirreli, Chaos Elementary ja Prince. Ja sitten mulla on täällä toi Halo. Mulla oli toinenkin, mutta se hävisi. Oli ihan mukava vihreä Halo myös, mutta nyt ei oo sininen jäljellä. Ja sitten tossa on kaikki keipit. Ja sitten tossa on Anko-setti. Ja sitten tässä on näitä settejä, niin sit kun mä saan taas lisää rahaa, niin mä päivitän noita taas auki ja lisää sinne vähän lisää juttuja. Mut joo, tämmönen. Thiefin keippi tulee tohon noin seuraavaksi tämän päivän aikana, et saapas nähdä. Semmonen pankki. Tämmönen on päällä. Kiva halo. Ja näin poispäin. Ja mä live-striimaan välillä. Tai tuun striimamaan sit kun mä saan uuden koneen ja kaikki. Mä striimaan kyllä taas. Ja mun koneeni pätkii niin paljon, että mä pystyn striimaamaan enkä tekemään mitään ja niin poispäin. Niin ei voi muuta. Mut joo, tämmönen.
Kiva kun katsoitte ja pistäkää subscribe, katsotaan jos saadaan pari tykkäystä mun kanavalla ajankulukseen. Oli pakko nyt tehdä tällainen vanha-aikainen Runescape-video tänne YouTuben puolelle ja nauttia tästä nostalgiasta, kun menee katsomaan noita ihan vanhempia videoita tuossa, niin kyllä saa naureskella. Mä voin ehkä tehdä tuosta Runescape 3 video, kun mulla on se 2Xn keippi, 20 veteraani. Mä teen ehkä siitä joskus sit. Mut joo, toivottavasti tykkäsitte ja pistäkää laikkiin. Tämmönen tää mun akkontti on. Mennään eteenpäin vaan ja grindataan eteenpäin. Voitte pistää koodi, aloitaks mä Herploren vai Craftingin seuraavaksi 90. Te voitte päättää sen. Pistäkää kommentti vaan alle. Mut joo, ei mitään, ei Suomella kappa. Heittää nyt tästä vähän settiä, että nähdään tulevilla videoilla ja näin poispäin. Peace out.